Ekokympin toimistolta. Minä olen Anu Loukusa. Hyvää päivää. Minä olen Sari Komulainen. Kerromme tässä lähetyksessä kuun lopussa alkavista jäteastioiden pesuista ja muista ajankohtaisista asioista. Ekokymppi aloittaa vastuullaan olevien jäteastioiden pesut huhtikuun loppupuolella. Pesut tehdään paikan päällä, eli pesuauto tulee kiinteistölle tiettynä aikana. Jäteastia tyhjennetään pesun yhteydessä ja tästä palvelusta ei veloiteta erillistä maksua. Jäteastioiden pesut ovat osa Ekokympin palvelutasopäätöksen mukaista astiapalvelua. Sen mukaan kuntayhtymä huolehtii vastuullaan olevien pyörällisten jäteastioiden kunnosta ja pesusta. Pesuista ei tule erillistä maksua, vaan ne sisältyvät tyhjennyshintoihin. Sekajäteastioiden pesu ei kuulu Ekokympille, vaan tällöin kiinteistönhaltijan tulee itse huolehtia näiden astioiden pesusta. Ekokympin pesupalveluun kuuluvat siis vain sen vastuulla olevat jäteastiat, kuten bio- ja pakkausjäteastiat. Jäteasetuksen mukaan biojäteastia on pestävä vähintään 2 kertaa vuodessa ja muut jäteastiat kerran vuodessa. Puhtaat ja hyvin hoidetut jäteastiat vähentävät merkittävästi jätehuollon haittoja. Ja samalla asukkaiden on miellyttävämpi asioida roska-astioillaan. Astiapesujen aikataulut löydät pöntöt puhtaaksi pesukalenteristamme osoitteesta ekokymppi.fi. Ekokymppi on toistamiseen mukana Yleisradion Miljoona roskapussia -kampanjassa. Haastamme mukaan kaikki Kainuun ja Vaalan asukkaat, koulut, päiväkodit ja harrasteporukat mukaan keräämään roskia julkisilta alueilta. Tavoitteena on vähentää roskaamista ja tehdä asuin- ja elinympäristöstämme viihtyisä, turvallinen ja terveellinen. Roskanpoimijat voivat samalla laittaa kortensa kekoon 1 000 000 roskapussin keräämiseksi ja ilmoittaa oman saaliinsa eli roskapussien määrän Yleisradion kampanjaan. Viimevuotisen tapaan vietämme Kajaanissa siivoustalkoita viikolla 19. Tuolloin asukkaat voivat lainata roskatikkuja kirjastokortilla kaikista Kajaanin kirjastoista ja roskapusseja saa sekä kirjastosta että Kajaanin kaupungintalon infosta. Roskatikkujen lainauspalvelu on voimassa myös muulloin kuin siivousviikolla ja tikkujen laina-aika on 1 viikko. Siivousviikolla kerättyjen roskapussien sijainnista voi tehdä ilmoituksen Kajaanin kaupungin palautepalveluun joko sähköisesti tai soittamalla numeroon 08 61 551. Kaupunki noutaa julkisilta alueilta kerätyt roskapussit veloituksetta. Julkisilta alueilta kerättyjä roskia voi myös itse toimittaa kyseisellä viikolla Majasaaren jätekeskukseen ja muissa kunnissa lajitteluasemille. Tässä tärkeimmät tällä kertaa. Muista tilata Ekoaviisi uutiskirjeemme ja saat tuoreimmat uutiset 2 kuukauden välein. Pääse tilaukseen osoitteesta ekokymppi.fi. Niin, ja ota tilaukseen myös YouTube-kanavamme Ekokymppi-neuvonta. Näkemisiin ensi kertaan ja sitä ennen tien vierustat siisteiksi ja pöntöt puhtaiksi. Hei hei!